olla kyllä semmonen työpäivä, että muistaa, että miksi haluaa opiskella. Mut kävin Hesessä, Hese Haul, juusto vege kasvishampparin ja sitten vegehampparin ja kokiste rojaranu. Nyt vähän skincare. Kenen muunkin kuulokkeet menee aina tälläin. Mähän kuvaan kameralla, joo. Mä kuvaan puhelimella nämä mun videot, niin tää kuva on niinku ihan ok mun mielestä, mutta siis toi ääni on ihan paska. Moi. Tää tuntuu nyt aika viralliselta tää mun setappi. Mut mä en oikein kunnolla edes oottanut tätä videoa ikinä. Kuvaan nyt sitten mun viikonlopun. Saatte olla mukana. Nyt on siis perjantai 13. Vielä ei ole tapahtunut mitään pahaa. Toivottavasti ei tapahdukaan mitään. Mut minulla oli tänään 6-2 töitä. Mä oon uimahallilla ja liikkahallilla töissä. Mä tein just työsupparin tulevalle kaudelle, eli mä oon lokakuusta toukokuuhun tuolla Levillä töissä taas. 23 päivää muuttoon. Tää tulee mennä niin nopeasti. Meillä on 2 täyttä työviikkoa ja sitten mulla on 1 viikko, kun ei ole mitään, niin sillä viikolla mä lähden jo sunnuntaina ajalee kohti Leviä. Mä menen eka käymään mummolassa ja sitten Rovaniemellä ja Ivalossa ja sitten vasta Leville, kun mun kavereet asuu siellä Rovaniemellä ja Ivalossa, niin menen moikkaamaan niitä. Semmonen pikku life update tähän väliin. Mulla on nyt koulu, alkaa 5, kello on nyt jotain 3:30. Mulla on 4 tunnin etäluento. Semmoista ohjelmaa tälle illalle, tälle pillille perjantai-illalle. Huomenna on ainakin mun kaverin tuparit, joten päästä sinne mukaan. Kuva vielä määräytyy minun omien. Mitä? Kiitos. Mun mikki meni veteen. Kyllä tää varmaan toimii vielä. Ihan sika hyvää. Munkin mielestä. Maukasta. Jep. Erittäin hyvää lauantaita kaikille. Meikkasin just ja nyt mä oon lähdössä tonne keskustaan mun kavereiden Milja ja Neijan kanssa. Mitä sä näin mukaan avaat? Täällä on Milja ja Neija. Moi. To Neija's place. Yes. Slay. Slay. Haluatko YouTubeen? Moi! Moi. Nyt lähtee. Mie tuli just kotiin ja tässä on nyt ostosesittely, eli viinipullo illaksi, sitten normaalista tää puuteri, sitten huulterajauskynä, tommonen sävy ja sitten leivänpaahin. Mie kävin äsken suihkussa ja meikkaan ja laitan hiukset illan tupareita varten. Mulla on päällä tänään tämmönen musta pitkä mekko. Oikeesti noin sukat pitää kyllä vielä vaihtaa. Äänet pois. Hienot kengät. Kiitos. Eikö sovi hyvin tähän? Sopii. Ja sukat. Mulla on tämmöset sukat. Täällä on Fitcheck. Sepä. Milja Pro. Me ollaan 20. Tai tuo 19, me ollaan täysikäisiä. Erittäin hyvää sunnuntaipäivää kaikille. Nyt me ollaan tämmöisellä luontopolulla täällä kävelemässä. Hieman sateinen sää, mutta ei anta sen haita. Erittäin nättiä, vähän tämmönen syksyviba täällä.
kohteessa. Very nice. Taas ritiläisiä. Testissä. Se on aika hyvä. On. Jatkoon. Täälläkin höyryy hengitys. Tää on niin kylmä. Mulla on teepaita vaan täällä takidalla. Että... Siis ihan kivaa tulla tällä luontoon just. Me ollaan kävelty joku 4 kilsaa nyt tässä ja nyt taukoja eväitä.